Oikein hyvää päivää. Täällä on Fani LPS ja niin kuin näettekin jo taustasta, mä oon hankkinut uudet LPS-lejat. Se on LPS-stä. Petsit ihan sama. Ja tää on niinku unbox-video, että mä avaan sen. Ei mitään kiinnostavaa vähän tänne. Tai kiinnostavaa koska. Kiinnostavaa siksi. Hei, aloitas nyt. Kato, noin se lähtee. Mä otan sen käsiini. Esittelen vähän sen ja sen jälkeen... En mä nyt saa sitä. Noin. Se on tuo tausta. Nyt täällä on nää petsit. Ja tää pienempi lähtee ihan näin. Vaan irti. Ja se on tämmönen söpökisimiri. Musta se on ainakin söpö. Tää vähän isompi. Siellä on tällainen nettirusetti täällä takana. Täällä eihän se nyt mikään rusetti ollut, mutta voi sitä kutsua nyt miksi haluaa, että niinku ihan vapaat tassut. Mut siis tässä mä vaan niin ja mun kämmenä siis on nyt vähän niinku etsin Nevadassa, jos oikein kuulitte, niin siellä oli se piippaus, niin älkää välittäkö sitten videon aikana. Tässä on tää meidän kissimärki. Eiks niin. Uudet kisut on tässä. Sieltä tuli tämmöset tavarat. Sitten on aika ottaa ne pois täältä myös. Joo, siellä on tällainen muffini ja homma. Joo, ja sitten mä laitan sen tänne. Se on puhekuppila, näin. Sitten täällä on tällaisia tarroja, joo.